Vanhassa kiinalaisessa sananlaskussa sanotaan, että vain puutarhanhoito on tärkeää. Aluehallinto on iso puutarha. Alueet tulevat päättämään todella suurista kokonaisuuksista terveydenhuollon, sosiaalitoimen ja pelastustoimen alueilla. Nyt tarvitaan laaja-alaista osaamista ja asiantuntemusta kaikilta näiltä alueilta, mutta myös näkemystä erilaisissa tilanteissa elävien ihmisten tarpeista. Kunnilta siirtyy paljon valtaa alueelle, 2/3 kuntien rahoista. Valitse tarkkaan, ketkä niistä päättävät.